Vilja, tule katsomaan. Nyt lähdetään lintutornille. Otetaan karttaa ja tänne kävellään. Tänne lintutornille. Ja tää on Hämeenlahti. Tämä vesialue tässä. Näytäpäs Maisa, mitä sulla on mukana. Joo, muistiinpanovälineet. 2 kirjaa. Onko Maisalla kiikarin mukana lintujen takia? Joo, kyllä. Voidaan katsoa lintuja. Kamera. Mitäs tää oli? Kompassi. Eihän meillä ole ruokaa. Eikö se ole? Meillä on melua. Niin. Ja täällä luonnossakin kasvaa. Vaikka noita ketunleipiä. Mitäs muuta ruokaa täällä luonnossa syksyllä kasvaa? Mustikoita. Mustikoita. Ja kaikkea sellaisia marjoja. Mitäs muita marjoja on kuin mustikkaa syksyllä? Minä tiedän puolukkaa. Että ihan hyvin voisi selvitä luonnossa vai mitä? Tähän aikaan ainakin. Ja mulla on yksi tehtävä kaikille. Nyt etsitään ja ottakaapas muistiinpanovälineet ja etsitään syksyisiä merkkejä. Kuinka monta syksyistä merkkiä me löydetään tällä retkellä? No niin, nyt lähdetään eteenpäin. Marssi! Laivalta, mutta se on Mitkä on niitä syksyn merkkejä? Mistä huomaa luonnossa, että on tullut syksy? lehdistä. Mitäs niille lehdille on tapahtunut? Ne tippuu maahan ja ne on eri värissä. Minne se vihreä on hävinnyt? En mä tiedä. Olisikohan se mennyt sinne juureen vähän talvehtimaan? Vai onkohan se mennyt tansseihin? Mä löysin jo yhden. Mä löysin yhden syksyisen kuvan. No kerro. Siinä on Kerro siitä. rypistynyt lehti. Mä huomasin sen tuolla. Rypistynyt lehti. Niin. Joo. Näytän. Syksyä. Katsokaas mitä lehtiä mä keräsin tuossa. Pihlaja. Ai mikä on näistä pihlaja? Tämä. Se on pihlaja. Joo. Entäs muuta? Ainakin meillä on enemmän, onko meillä vaatteita kuin keväällä täällä ja meillä on kumpparit. No mitä sitten, niin tiedättekö te mitä eläimille tapahtuu syksyllä? Miten ne valmistautuu? Jotkut menee talviunille. Ketkäs menee talviunille? Karra. Niin ja pienet linnut lentävät etelään. Aha, miksi ne lentää etelään? Ettei niille tule vilu. Niin. Ja ne ei halua nukkua koko talven. No tuleeko ne takaisin sitten? Joo. Hienosti tiesitte, että niitä marjoja kanssa satoa saadaan luonnosta syksyllä, mutta mitäs muuta satoa syötävää syksyltä saadaan kerättyä? Ketun leipiä. Joo, mutta semmosia, mistä voi tehdä vaikka hyvää kastiketta. Niitä voi olla myös myrkyllisiä ja sit syötäviä. Mitäs ne on semmoset? Esimerkiksi kärpäs. Sieni. Niin, sienet. Voiko niitä tehdä? Sienistä voi tehdä Joo, ruokaa. meillä oli tänään noin sienikastiketta. Muistatko yhtään mistä sienistä? Kanttarelle. Kanttarelleista. Tykkäsitkö? Joo. Äiti, mä menen katsoa tuonne noita lintuja. Joo, lähdetään nyt lintutornille. Ei kameralle tehty. Tuolla näkyy 2 sorsaa menee. Vau! Ai ai. Missä? Joo, kato, lensivät tonne aurinkoon päin. Lintu. No nyt yksi kaartaa kiertää tuolla ylhäällä. Mäkin näen. Siitä tietää, että se on haukka, kun se vaan saartelee tälleen ihan kotkan lailla. Että se ei niinku räpyttele koko ajan siinä. Niin.
voitko nostaa, niin mä voin katsoa näillä Kiikareilla, Laitakin joo. huoneissa jo. Tuossa Näkyykö mitään? aurinko. Tää suoraan aurinkoon. On syksy niin ihmeellinen. Mitä kaikkia minua täynnä. Mitä vihreä maa oli nuorennussa. Linnut lentävät meriin taas. Mihin siilit käy tänä täällä? Mitä syksyllä missä mennään? Mihin poikkautta vähän, missä siilien maa. Muu on nolla kun osustaa. Mitä vaahtera kauniiksi saa? Väret nukuttaa nyt punerta. Koko pensselillä nyt vählät värjäämään. Missä maalarin tuo kotimaan. Eväiden syönti. Saanko ottaa siihen kumppanin pois? Ja kaakao. Sovitaan Maisa, että syöt tossa yhdessä. Mikä se on se syksyllä mukavinta tekemistä? Muuta kuin vesilätäköissä pomppiminen. Lähtien hyppeli. Haluatteko tulla uudestaan? Ja huomenna! Heippa! Heippa!